kun kuulla sain, epäilen vielä korviain. Pois on Alice. Joku kertoi hänen nouseen koneeseen, joku junaan taas astuneen. Mulle sama on kuitenkin, pois on Alice. 15 kesää mä häntä himosin, ja sitten nähtiin kääntymässä musta limousin, joka hänet vei pois, eikä ajajaa nähnyt kukaan. Miksi hän mulle tehnyt tämän ois, ja kertomatta osoitetta livahtanut pois? Kuka kummaan tuo mies, ken hänet on saanut mukaan? Eilen sen kun kuulla sain, epäilen vielä korviain. Pois on Alice. Joku kertoi hänen nouseen koneeseen, joku junaan taas astuneen. Mulle sama on kuitenkin, pois on Alice. 15 kesää, ei yhtään vähemmän. Mä mietin kuinka saisin hänen suhteen lähemmän. Hänet päivittäin kun minä aina näin silloin ennen. Lähiön viehkein tyttö oli hän, ja joka hetki tahdoin häntä yhä enemmän. Minut lumosi tuo neitonen ihanin tullen mennen. Kun mä sain kuulla uutisen tuon, niin mä uhkasin, että nyt juon. Pään heti täyteen. Vain hetken lohtu se ois, kun unohtaa en koskaan kai häntä mä vois. Miksi luotani lähti hän pois? 15 kesää mä salaa rakastin, mut tunteitani käsitteli hän kuin pakastin. Mä kun melkein rakentamaan aloin lemmenpesää. Mutta kun yksin kulmille mä jäin, niin apeana ajatus on enää mielessäin, että minulle ei koskaan tulla voi uutta kesää. Ilman häntä ei tulla voi mitenkään uutta kesää.